sitten sehän oli loppunut, mä olin heittänyt sen roskikseen. Sain vielä tota, siellä jonkun verran tota, tai se oli kuivunut. Tää löytyi vielä onneksi tota, vähän tota, toimivaakin tiiviste silikoonia. Lyödään sitä tuohon kierteisiin pikkus. Vittu, meillä on nyt sinne. Mä en tiedä, näkeekö tästä yhtään mitään. Vittu, mä rupeen minä ruuvimeisillä hienostelemaan. Vittu, siinähän menee sormet paskaksi. Noin. Nyt siinä on niinku kierteessä vähän sitä tiivistä silikoonia. Pustataan vaan nuo sormet vähän ja sitten lyödään ne tonne kierteille. Menen nyt, mulla palaa vittu! Vittu, kyllä nyt voi olla vittu joku niin helvetin vaikeeta. Mulla mennä ihan just hermomeinaan sitten. Ihan just palaa käämme. Mä sanon... Sitä lisää sitten sitä tiivistettä sinne. Noin, koitetaan nyt polttaa kätemme sinne. Vaikka sitä kuinka ajattelet, niin vittu vähän kestän sen ton polttokivun, mutta vittu se on niin helvetin kuuma, ei sitä vitti kovin kauan sitä kättänsä sinne pitää. Voi taikina. Toisaalta punaista ei saa senkään verta, mitä tästä. No niin, rupeshan se menee sinne. No mä olisin vielä sanoa siellä heilona, että mä en tarvitse tämmöistä adapteria, mutta onneksi en sanon. Naurettavia, mutta kai sekin on joku sata. Se olisi taas järkeä käyttänyt vähän enemmän, niin olisi kuunnut. Tää on yhtä helvetin yhvää, mistä sanon minä. Naurattavaa touhua tämmöten. Miksei ne siellä voi olla samanlainen, mikä se on ennenkin ollut? Mä tiedän, että tässä tulee ihan varmaan vielä harmeja tämmöten satanan adaptereiden kanssa. Pyörähtäisiköhän se vielä kerran. Thank you.
Kyllä se on siinä. Tuolla on semmonen istu sinne. Ja se reikä näkyy niinku no tuonne perseeseen päin, siihen tulee se adapteri. Eikö siis toi öljynpaineanturi. Niin juu, sitten kun sä vedet sen anturin siihen viet, kun se menee tuollaan eri suuntaan, missä se vanha on ollut, niin riittääkö tuo saatana sähköjohto siinä. Kohtaan sen näkee. Tänään on kyllä niin hanurista tämmöset touhut. Miksi en mä lyönyt tätä jo tuossa äsken kiinni? En tiedä, olisiko se mahtunut pyöriä sieltä. En haista. Sitten mä kyllä kiroistan ja satana sähköjohtakin on liian lyhyt tohon noin. Vittu, sekin on tietysti eri kokoinen kuin 21. Mä en ymmärrä, minkä takia kaikki tarvii niinku tehdä näin helvetin hankalasti. Vittu sen koko saatanan anturin sieltä. Niinpä tietenkin. Mikä se? Eihän tässä ole tältä puolen ainakaan. Lopetan kyllä nyt kuvaamassa, rupee vituttaa taas sen verran.